Takaisin! Nussin päivin, nussin öin, nussin villut, halki koko Suomen maan. Nussin... Sä yritit jakaa jotain kuvia Suomelle tai jotain tämmöistä, niin ei se onnistu. Ei se onnistu paljon ollenskaan. Ja sit toinen juttu, miten me saan tägättyä, en mä saa täällä puhelimella tägättyä noita lippujen voittajia tähän. Saatanko me Zuckerbergille? Kuule Zuckerbergille, se on semmonen juttu, että meillä oli tämmönen Suomen leijoni. Me tarvitsis saada nämä meidän voittajat tietoisiksi siitä, että ne on voittanut liput niille keikoille. Ainoa, joka sai sen tiedon, niin ilmoitti, ettei se tuu. Tilanne näyttää nyt siltä, että mä lopetan. Mä en ymmärrä tästä mitään. Ja meillä on tämmönen uusi konsepti. Muovinen ämpäri, jossa on kahva. Suomen leijonan keikolla ollaan parhaille faneille aina annettu ämpäreitä silloin, kun näyttää tissit. Mutta täällä on naispuolinen fani, miestissit ei käy. Ainakin ollaan pidetty tämmöstä linjaa. Mutta nyt meillä on tämmöinen uusi konsepti, joka että jos näyttää limakalvot, niin saa sinisen ämpärin, jonka Ossi kirjailee tuossa kohta noin. Sillä on kirjailuvehkeet mukana, niin se tekee semmoisen pitsin siihen pintaan. Ja annetaan se sitten, jos näyttää limakalvot. Limakalvot voi näyttää myös bäkkärillä. Ei tarvitse välttämättä yleisössä näyttää. Saa siitä sen suutuntumaan itsekin kokeilla sitten siitä. Katsotaan, miten se menee läpi. Ne ei ole mitkään enää limakalvot tai sun limakalvot sitten. Saatana. Ne on semmoset limakalvot, mitkä pitäisi näkyä tuolta vähän alempaa, kun ei tosta päälimakalvot. Ei ne käy kyllä muu. Mistä niinku limakalvo edes on? Kai niitä tuo on jossain korvissa ja silmissä. Sä tukas, laitetaan Ossin limaa kalvoon. Häh! Ei vitti huutaa niin helvetisti, kun toi kurku kipeä. Eikö sulla ollut semmonen joku, kuuliks sä tolta noin Vepsan Karilta vai Tapion Karilta sen? Kari sanois sitä tosa, että jos on kurku kipeä, niin kansi pistää valkosipuli perseeseen. Kyllä se toimii. Meillä oli tosi kova kiertue tossa noin 2015. Meillä oli torstain keikka, sit oli matkustuspäivä. Ja sit oli toinen keikka Turussa. Toinen oli Papa Joella, siellä on vaikeat keliolosuhteet, tuuliolosuhteet. Joo, soittaa. Joo, se on hankalaa. Meillä oli keikka Turussa torstai, sitten matkustitte perjantai, joo, ja sitten perjantai oli keikka. Kyllä sieltä Runousmässien keskustaan vähän matkaa on. Ei sitä tiedä, miten joutuu sivupoluille kunnossa. Mulla on kartta, jos joku haluaa Turun radalle lähteä, niin kuin, lähteä vähän off-pisteen. Punasilli. Ois. Ei oo pahin, niinpä. Tosi kohtuu. On Jannenkin. Pakko matkustaa. On Jannenkin. Pakko matkustaa. Se tekee TV-ohjelman siitä, että tykkää pornosta. Ja sit porukka kattoo sitä. Ohjelman nimi on Ida Sydän Porno. Jaa, okay, kyllä se varmaan sit tykkää pornosta. Niin. Mut se olisi Jarmo Sydän Porno. No se olisi ohjelma, mitä mä kattoisin. Yhdistää sohoperunat ja tää Ida Sydän Porno. Siinhän se on. Niinpä. Pojat siinä käsirasvan kanssa sohvalle ja sit kommentoi. Menee minuutin semmonen liukupätkä. Tosi rumpukoulu. Ihan turha sen enempää. Tänne 15 vuotta vasemmalla kerran vastautetaan. Tuntuu niin, että joku toinen tekis. Nukkuu oman käden päällä silleen, että se halvautuu se käsi ja strunkkaa sen kanssa aamulla. Niin mä, mikä on sohvaperuna? Niin, et mikä siitä olisi sitten, miten se kääntyisi se nimi? Spermaperuna, en mä tiedä. Spernasohva. Spernasohva. Ja se läikkii siinä. Pasisynän sperna. Voisi tehdä sellaisen ohjelman. Koitan tässä olemisessa vähän alueelta parantaa. Hirveä organismilla jähti Ousuun. Me aletaan olla kalakukko countries. Pitäisikö ottaa kalakukko? Kyllähän sitä tarvis ottaa. Ahvenkukko on kyllä se muikkukukkokin, mutta kyllä kalakukko. Ahvenkukko. Jos niillä ei ole Pasi Heino signature pizzaa, niin... Onks tää ku vitun mäkihyppäri? Puitte tuon. En mä... Mä oon tullut täältä muuten jyrkkään mäkeen syöksyluskuolaan. En kyllä enää tekisi, silloin mä olin 9-luvulla. En oo todellakaan mennyt. Joo, ei tuo katkee heti joku ruumiin, kun menee... Siis se riittää, että menee siihen niin mäen alapuolelle, niin katkee jotain. Iivo! Niskasen kotipaikka. Iivo! Raikas koti vetää puoleensa. Pasi Heinollahan nyt meillä on noin neuvottelut, että saatais vähän tuotteistettua tätä hommaa. Niin tosta Pasi Heinon Signature Pizzasta, joka tuli Dennis Pizzeria ketjuun. Ykkösvaihtoehtona tässä on nyt toi Pizzeria Dennis, mut sit kakkosvaihtoehtona on toi Pizza Perez, joka on niinku Turun ihan sit se kakkosmesta näissä pizzoissa. Varma kakkonen. Ei tiedetä, saaks Perez siis tupla salamiin, mut siihen Pasi Heino Pizzaan tulee tupla sinappi. Joo, Pasi Heino Pizza se on niinku terveellinen ruispohja. Ei tuu kulma. Ranskan leipän pohja ja siihen päälle makkara, ranskan perunat,
sinappi, kurkkusalaatti, tai siis väkevä jamiato sinappi, kurkkusalaatti, ketsuppi. Onko se auraa sinappi? Vai molempi? Molempi. Ja sit, ei, Turun sinappi. Väkevä ja mieltä Turun sinappi. Turun sinappi, Turun sinappi ottaa kiinalaiset. Anyway, ja sit... Kiinalaiset Turun sinappi. Se on valannut auraa. Niin, kurkkusalaatti ja raakasipuli. Mindy, missä kysyy, kuuluuko ananaspizza? Se ei, ananas ei kuulu pizzaan todellakaan. Jos pernapizza menee limakalvoille, niin siitä voi hedelmöittyä. Niin. Pasilla on niin kuumaa spernaa, että jos sitä menee suun limakalvoille, niin siitäkin voi hedelmöittyä. Tuli kuunaa. Ei arva mikä löytyy. Yksi löytyy. Joo, tästä asiasta mun pitikin vielä pikkusen kertoa. Eli tää kyseinen pullomallihan on nyt poistumassa kokonaan Olvin ja kaikkien muittenkin valikoimista. Niin sanottu Virkkalan pullomalli. Niin, jolla ei ollut Virkkalan kanssa mitään tekemistä. Ei, Teemu Virkkala. Niin, tämähän on se ainoa oikee, jos sä meinaat tämmöstä niinku Olvin lappari ostaa. Niin tää on ainoa oikee pullomuoto, mistä se maistuu sit niinku oikein sun myötä. Niinku, minä on niin monta näitä, minä oon klunkannut näitä niin monta elämässäni, että mikä muu ei maistu näin oikealta lapparilta kuin tää Olvi. H. Mäntysaari kommentoi, että on tää tekniikka ihmeellistä, voi seurata Luupää-rockibändin keikkabussijuttuja Livenätien päältä. Ihan tiedoksi tää ei nyt tuu livenä, että tää on kuvattu jo niinku viikko aikaisemmin. Ja sit puolet tästä on tehty tietokoneella. Joo kyllä, esimerkiksi Pasi Heino oli tässä katkolla tähän aikaan. Tää Pasi on ihan niinku tietokoneella tehty. Moi. Tois menee green screen taustalla ja tota... Moi. Nyt tähän nuppaus jotain kuulisyyskä vähän kuin se. Joo, niin tosiaan nyt olisi tarkoitus sit juoda sukupuuttaan tää. Tää on nyt ihan oikea ihminen tää Purtsi, joka täällä puhuu. Tää ei oo mikään Budget-sportti, mikään niinku halpa kopio. Kyllä mä niin paljon mieleni pahoitin tommosesta, että keksitään tommonen hahmo kuin Purtsi. Ja sitten otetaan sille niinku oikeen ihmisen nimi. Ja sit se on mukamas hauska. Kenen mielestä se on hauska se Purtsi siellä, kun se vittu luistelee siellä Budget-sportissa? Niin. Ja sit ne väittää, että 2016 joku, mikä se mahtoi olla se firman nimi, kun me googlattiin tämä asia. Mä ihmettelin, kun mä möin noin henkilöllisyyden tuolla Tallinnassa, kun me tarvittiin rahaa superalkossa, että me saatiin matkustajatuontia. Tehty mustaa lonkeroa ja sitten bulkkilaageria. Niin mä möin sen identiteetin ja sitten yhtäkkiä sit ilmestyy tommonen Purtsi. Niin ja se Budget Sportin Purtsi, se ei edes oo mikään niinku personal traineri. Et sen oikea nimi on Mika. Sillä on autokauppa Somerolla. Se tuo Saksasta autoja, se tuo sieltä bamareita. Mesei. Kyllä mä nimieni pohoitin semmosesta. Minä on Purtsi, minä on oikea ihminen. Minulla on tunteet. Minä haluan rakastaa. Rakastella. Kuopio, minä pururadalla töissä. Kuopio huomio. Löytyykö täksi illaksi tälle miehelle rakastajaa? Ja jos näyttää limakalvot, niin saa vielä sinisen ämpärin siitä. Silloin kun se rakkaus tulee kohdalle, niin ei se sukupuolta katso tai muuta. Ei katso sukupuolta eikä oikeastaan mitään muuta. Et jos on jutinpaita nimmarilla esimerkiksi jollain, niin se on jo aika lailla silleen niin kuin rakkautta sitten ensimmäisellä silmäksi. Iivo, ootko vapaa? Tykkään hiihtäjistä. Onko Pärmäkoskea Kuopion suunnalla? Tuo oli ensin voittanut kultaa vai? Pärmäkoskea. Jonkinnäköistä kanssakäymistä on Purtsil Ruos tänään joka tapauksessa. Sehän nyt on selvää. Iivo! Tuus tänne Iivo! Purtsil terkkoja, et mene vattalles. Mä saatan olla niin paksu, että mä pääsen vattalleen. Kyllä mä vattalleen menenkin. Mä menen vattalleen. Oltiin pakkaamassa siinä tätä autoa ja sitten meillä oli semmonen rullakko, joka oli postilta varastettu lukea, että palauta Turun postikeskukseen. Ei me palautettu sitä, me ollaan pidetty sitä. Niin karma iski takaisin, se kaatui se rullakko siitä tuohon auton takalasiin, joka pärähti niinku 1000 pillun bereiksi niin sanotusti. Nyt se on teipattu. Mutta täällä sisällä on ihan lämmin kuitenkin. Nyt näillä ennätyspakkasilla, niin kiva reissata 1500 kilometriä täällä maakunnissa. Myyty vitusti paitoja levy, kauhea ehkutus. Nyt tuli kerrankin sitä rahaa ja sit ikkunapaskaksi. Se on parempi vaan, että se lyötiin heti matalaksi. Että et niinku tajuaa sen, että ei tässä elämässä mitään hyvää koskaan tapahtunut. Hämätään niitä. Pistää muuramen remonttiin ja hämätään, että se on Trekruunor, joka pisti paikat paskaan. Mitä muuta? Mä otin tosi leikattua. Sä arvaillaan hirvilimu. Riittävä määrä. Ylikasvanut viikset. Mä leikkasin, kun me mentiin keikalle jonnekin. Se oli 2017. Niin mä leikkasin tämmöset kahvaviikset. Sit mä oon antanut ne ylikasvaa tästä näin vaan tommoset. Mä oon vähän niinku semmonen tosi köyhän miehen Marko Hietala. Se on ihan vitun köyhän. Puolustuslaissa. Sen on se oli oppinut elämäni varrella semmosen taidon, että jos kädet pitää hygienisenä, niin tulee silti flunssa. Siihen on onneksi tämmönen Gelo Revoise. Tässä on oikein tämmösiä nuotin kuviakin. Kuulemma tota kipelkurkuun, niin pystyy laulaa, kun vetää tätä ja mä nyt koitin tästä yhden tästä imeskellä, niin ei saatu enää kurkkuja.
Tuntuu, että äänikin on parempia. Joldei. Ja mua ei kiinnosta elää ilman kukkakiani on mulkku. Mennään sitten tota, niin matka on päättynyt Kuopioon. Sulla mennään. Tää on tosiaan. Kyllä täällä on toista ääni. Meininki toista ääni. Ei se kyllä jumalalta ole. Tämä on semmonen homma, että paskalta ottis pöstä, mut sinne on toi basiikin menos ja... No paskaa tää on kyllä... Talonpojan suppo on semmonen, kun laitetaan tota oliiviöljys marinoitu tommonen valkosipuli, mistä on päädyt leikattu pois, niin tungetaan se perseeseen niin kauan, että flunssa lähtee. Ei oo. Jes, no niin, nyt sinne. Jes, nyt. Ossi, mitkä on tunnelmat? Juuri ennen teikkoa! Huora! 1500 objektiivi. Tarkennan nyt siihen. Näytänkö mä hyvältä nyt tyttöjen? Joo, vist on hyvältä. Hei, mulla on kivikengät. Mä en soita. Ei muuta kuin mennä, kun sanoo minä. Se on minä. Joo. Heitä mä tain burgerijäämät ja heitä tänne yleisöön. Joo. Seuraava kappaleen nimi on vittu puolikas Pampri! Seuraava kappaleen nimi on burgerijäämät. Puolikas Pampri. Sitten kyllä on joita ämpärä, jos ei. Jos ei tuu muji, eikä muji antista. Mutta se joku mies näyttää tota noin niin... Lihakalvoa. Niin, lihakalvoa. Lihakalvo. Saatana, ei saa. Fire!